Tässäpä omalla kotipihalla hetken aikaa hiljennyin ja pohdiskelin tota projektia, johonka olen ihan täysillä sitoutumassa. Eli ensi viikon alusta maanantaina heti Fysio-Orikolla mun tulevan personal trainerin Heli Onikin kanssa on treffit. Ja siitä eteenpäin lupaan hypätä silloin, kun Heli käskee hypätä ja pistää suuhuni niitä asioita, joita Heli ohjeistaa pistämään. Mutta enpäs vielä tällä viikolla. Nimittäin nyt loppuviikon ajan mulla on vielä aikaa syödä ihan mitä ikinä mieli lystää ja vaikka löhöskellä kaikki päivät sohvalle, jos semmoiselta tuntuu. Tai ei nyt ehkä ihan kaikkia päiviä, on tässä pikkasen muitakin puuhailuja tehtävänä. Mutta ihan mitä tahansa herkkuja, oli ne juustoja, suklaita tai punaviinejä tai mitä tahansa ikinä mieleen pälkähtää, meinaa suustani tunkea ja ruokapäiväkirjaan Helille nämä kaikki asiat myöskin tunnustaa. Mutta ensi viikon maanantaista alkaen muijaa ryhdytään pistämään kuntoon ja valmista pitäisi olla tulevaan kesään 2016 mennessä.